Tervetuloa herra Besserwisserin maailmaan. Tällä kanavalla herra Besserwisser kertoo mielenkiintoisia, erikoisia, outoja, hauskoja ja joskus karmivia faktoja maailmalta ja Suomesta. Jos haluat seurata jatkossa herra Besserwisserin kanavaa, klikkaa punaista tilaa-nappia. Jos pidit sisällöstä, napsauta myös peukkua tykkäyksen merkiksi. Tämänkertaisessa herra Besserwisserissä menemme Suomen karmaisevan rikoshistorian pariin. Ketkä ovat Suomen 7 pahinta murhaajaa? Numero 7. Helsingin hammasmurhaaja. Ismo Junni syntyi sota-aikaan kesäkuussa 1943. Junnista ei ole säilynyt kovin tarkkoja kasvokuvia. Hänestä tuli murhaaja 37-vuotiaana. Vuonna 1980. Tuona kesänä elokuussa Junni murhasi vuotta nuoremman vaimonsa Helsingin Kontulassa hukuttamalla hänet kylpyammeeseen. Todisteiden puuttuessa Junni jäi tuolloin tuomitsematta rikokseen. Seuraavan surmansa Junni teki Helsingin Kivinokan kesämaja-alueella heinäkuussa 1986. Tuolloin hän surmasi ryyppykaverinsa Juha Väreen ja Seppo Mäntyniemen sekä viimeisteli tekonsa tuikkaamalla kesämajan tuleen. Syyskuussa samana vuonna uhriksi joutui taas ryyppikaveri. Junni tappoi Matti Haapasen polttamalla tämän kesämajaansa. Kesämajaan Junni surmasi myös viimeisen uhrinsa. Pauli Sironen kuoli palamalla majansa vuonna 1988. Junni jäi kiinni vasta vuonna 1990, kun Junnin täysikäinen poika paljasti poliisille, että hänen äitinsä ei kuollut luonnollista kuolemaa. Kuulusteluissa Junni yllättäen tunnusti kaikki surmatyönsä poliisille. Oikeudessa Junni perui tunnustuksensa, mutta hänet tuomittiin kuitenkin syylliseksi vaimonsa tappoon, Seppo Mäntyniemen, Juha Väreen, Matti Haapasen ja Pauli Sirosen murhiin sekä murhapolttoihin. Junni sai elinkautisen tuomion vuonna 1992. Junni kuoli vankeudessa vuonna 1995 52-vuotiaana ohitusleikkauksessa. Hänet tunnettiin sairaaloisesta kiinnostuksesta kuolleisiin ruumiisiin, ja hän oli jopa pyrkinyt ruumiishuoneelle töihin. Lehdistö antoi Junnille lempinimen hammasmurhaaja, sillä Junnin tapana oli ottaa talteen uhriensa hampaita ja säilyttää niitä lompakossa. Numero 6. Kirves Koljonen. Toivo Harald Koljonen syntyi Lahdessa joulukuussa 1910. Hän elätti nuoruudessa itsensä sekalaisilla töillä. Jo nuorena hän sekaantui kaikenlaiseen pikkurikolliseen toimintaan. Hän myös ehti 30-luvulla olla aviossa ja saada 2 lasta. Vuonna 1941 Koljonen tuomittiin useista varkauksista 4 vuodeksi ja 10 kuukaudeksi vankilaan. Aloitettuaan tuomion kärsimisen Riihimäen keskusvankilassa, hänet siirrettiin syyskuussa 1942 Huittisten varavankilaan. Huittisissa Koljonen alkoi suunnitella pakoa ja onnistuikin siinä 2 vankitoverin avulla ollessaan töissä vankilan metsätyömaalla. 2 päivää pakoiltuaan nälkäinen viluinen Koljonen tunkeutui varhain aamulla Huittisten Karhiniemessä sijainneeseen Hakasen taloon. Koljonen oli käynyt talolla jo edellisenä iltana, mutta talon isäntä oli ainoa hänet tiehensä. Koljonen oli talon keittiössä varastamassa leipiä orrelta, kun talon isäntä Kalle Hakanen yllätti hänet. Koljonen tappoi isännän mukanaan olleella kirveellä ja hetkeä myöhemmin myös talon emännän. Sen jälkeen Koljonen siirtyi navettaan, jossa surmasi talon tyttären Anna Hakasen. Vielä taloon palattuaan Koljonen tappoi vuoteissaan itkeneet talon 6- ja 11-vuotiaat lapset. Talosta poistuessaan Koljonen kohtasi naapuritalosta paikalle saapuneen Anna Mäkisen, jonka kohtalo oli myös tulla Koljosen kirveen tappavaksi. 6 uhrin jälkeen Koljonen pakeni polkupyörällä Vammalan kautta Tampereelle ja sieltä edelleen tapaamansa miehen kanssa Valkeakoskelle. 2 viikon piileskelyn jälkeen poliisit ja suojeluskuntalaisten partio pidätti hänet aivan sattumalta Sääksmäellä. Huhtikuussa Huittisten käräjillä Koljonen tuomittiin sotatilalakien mahdollistamana 6 murhasta kustakin kuolemaan. Hovioikeus ja korkein oikeus eivät muuttaneet tuomiota.
Turunmaan suojeluskuntapiirin teloituskomppania ampui Koljosen lokakuussa 1943 Maarian kunnassa Kärsämäen ampumaradalla. Koljonen oli viimeinen siviilioikeuden kuolemaan tuomitsema ja teloitettu henkilö Suomessa. Numero 5. Myyrmannin räjähdys. Vantaan Myyrmannin kaupunginosassa Myyrmannin kauppakeskuksessa tapahtui räjähdys 11. lokakuuta 2002 kello 19.35. Kauppakeskuksen aulassa meneillään olleen lapsille suunnatun pelleesityksen aikana räjähti hauleilla päällystetty kotitekoinen pommi, joka surmasi 7 ihmistä ja haavoitti yli 160. Yksi kuolleista oli vuonna 1983 syntynyt mies, joka tutkimusten kautta paljastui pommin valmistajaksi. Hän oli vantaalainen kemian tekniikan opiskelija ja kemian harrastaja Petri Erkki Tapio Kert. Petri Kert oli ennen räjähdystä 3 kuukautta kesätöissä tavaratalo Hongkongissa, josta hän hankki osan materiaaleista pommiin. Kesän ja syksyn aikana Kert haali pommia varten tarvittavat kemikaalit useista lähteistä. Tapahtuma-aamuna Kert lähti kotoaan Tikkurilasta aamupäivän aikana ennen kello 12. Hän liikkui eri puolilla Helsinkiä ja saapui kello 18 Myyrmäkeen. Valvontakamera kuvasi hänen liikkeensä varmuudella kello 19.20. 15 minuuttia myöhemmin pommi räjähti Kertin sylissä surmaten hänet välittömästi. Kertin ruumis sinkoutui 15 metriä ja paiskautui vasten urheilukauppa Intersportin ikkunaa. Kertin lisäksi pommi surmasi 2 aikuista naista, aikuisen miehen ja 3 alaikäistä. 166 sivullista haavoittui eriasteisesti, osa vakavasti. Kert oli yksinäinen ja eristäytyvä ja ujo. Hänellä ei ollut ystäviä tai kaveripiiriä tiettävästi koskaan. Ei edes vaikka hän menestyi kohtalaisesti koripalloharrastuksessaan ja koulussa. Häntä kiusattiin ja syrjittiin ainakin yläasteella. Kesätöissä hän pärjäsi hyvin ja oli päässyt Evtekiin opiskelemaan kemiaa. Pommin räjäyttämisen syy ei selvinnyt koskaan. Teorioita ovat ainakin onnettomuus, eli pommin räjähtäminen vahingossa, vahingonteko, eli pommin oli tarkoitus räjähtää sulkemisajan jälkeen, itsemurhaisku ja tahallinen pommiisku, jossa Kertin ei ollut tarkoitus kuolla itse. Numero 4. Jokelan koulusurmat. Marraskuun 7. vuonna 2007. Jokelan koulukeskuksessa tapahtui aseellinen hyökkäys, jossa koulun oppilas 18-vuotias abiturientti Pekka Erik Auvinen ampui koulun sisätiloissa 22-kaliiperisella Sig Sauer -moskiittopistoolilla kohti useita henkilöitä. Auvisen ammuskelun seurauksella sai surmansa kaikkiaan 9 henkilöä, yksi 16-vuotias, 2 17-vuotiasta ja 2 18-vuotiasta koulussa opiskellutta miespuolista henkilöä, lukion toisella luokalla opiskellut 25-vuotias naispuolinen aikuisoppilas, koulun 43-vuotias naispuolinen terveydenhoitaja, koulun 61-vuotias rehtori Helena Kalmi sekä ampuja Pekka Erik Auvinen itse. Auvinen kuoli itse aiheuttamiinsa vammoihin myöhään ampumispäivän iltana Töölön sairaalan teho-osastolla. Lisäksi ammuskelussa loukkaantui kaikkiaan 12 ihmistä. Auvinen aloitti ammuskelun kello 11.42 koulukeskuksen aulassa, jossa hän surmasi ensimmäisen uhrinsa. Sen jälkeen hän ampui aulaan saapuneet 3 opiskelijaa. 4 ensimmäisen minuutin kuluessa hän surmasi myös terveydenhoitajana vielä 1 opiskelijan. Koulun rehtori Helena Kalmi kuuli ammuskelusta 11.47 ja kuulutti, että kaikkien pitää pysyä luokissaan. Auvinen jatkoi ammuskelua, siirtyi ylempään kerrokseen, jossa hän ampui jälleen 1 oppilaan. Hän yritti myös sytyttää käytävän tuleen bensiinillä. Kello 11.57 Auvinen poistui koulurakennuksesta ja kohtasi puhelimessa olleen rehtorin. Rehtori yritti neuvotella Auvisen kanssa, mutta Auvinen surmasi rehtorin 7 luodilla. Auvinen siirtyi takaisin koulurakennukseen, josta poliisi löysi hänet WC-tiloista kello 13.53. Hän oli ampunut itseään ohimoon ja oli tajuton, mutta edelleen hengissä. Hän kuitenkin kuoli myöhemmin samana iltana sairaalassa. Pekka Auvinen oli omissa oloissaan viihtyvä, mutta hänellä oli internetissä laaja tuttavapiiri.
Poliisin mukaan Auvinen oli suunnitellut aseellista iskua jo maaliskuusta 2007 lähtien. Ennen hyökkäystään Auvinen lähetti YouTubeen viimeisen videonsa nimellä Jokela High School Massacre 11.7.2007. Numero 3. Kauhajoen koulusurmat. Kauhajoella Seinäjoen koulutuskuntayhtymän tiloissa tapahtui 23. syyskuuta 2008 ampumavälikohtaus, jossa sai surmansa 11 henkeä ampua mukaan lukien. Tekijä oli 22-vuotias Seinäjoen ammattikorkeakoulun restonomiopiskelija Matti Juhani Saari. Masennuslääkkeitä käyttänyt Saari ihaili koulusurmia ja nimesi elämänkatsomuksekseen ateismin ja ihmisvihan, ja harrastuksinaan mainitsi tietokoneen, rummut sekä ampumisen. Toisin kuin Auvinen ja Kert, Saari oli sosiaalinen opiskelija, joka tuli hyvin toimeen opiskelutovereidensa kanssa. Tapahtumat alkoivat aamupäivällä ennen kello 11, kun Saari aloitti ammuskelun koulun alakerroksen luokassa järjestetyssä tenttitilaisuudessa. Saari laski ison mustan laukun luokan ulkopuolelle, otti aseen esille, käveli kolmosluokan ovesta sisään ja alkoi ampua. Kaikkiaan hän ampui noin 200 laukausta. Ikkunassa sisään kurkistanut laitosmies soitti hätäkeskukseen kello 10.44. Karhuryhmän saavuttua paikalle Saari sytytti luokkahuoneen palamaan. Saari ampui itseään päähän poliisin nähden ja hänet löydettiin haavoittuneena käytävältä noin kello 12.30. Hän kuoli vammoihinsa myöhemmin iltapäivällä. Kauhajoen koulusurmat on kuolonuhrien määrällä mitattuna Suomen rauhanajan tuhoisin hyökkäys. Numero 2. Puukko Junkkari. Matti Heikinpoika Haapoja syntyi Isossakyrössä syyskuussa 1845. Hän tappoi varmuudella vain 3 ihmistä, mutta uhreja saattaa olla jopa 25. Haapoja lähti maailmalle tienaamaan leipäänsä jo 11-vuotiaana. Aluksi hän työskenteli renkinä ja palveli sitten 2 vuotta Suomen kaartissa ennen paluutaan kotiseudulle. 1860-luvun lopulla Haapoja oli useita kertoja käräjillä varkauksista ja väkivaltaisuuksista. Oli menossa Etelä-Pohjanmaan puukkojunkkareiden aikakausi. Vuonna 1869 Haapoja tappoi puukolla häissä lapsuuden ystävänsä Heikki Impposen, joka oli väittänyt Haapojan varastaneen häneltä rahaa. Haapoja tuomittiin teosta 18 vuodeksi kuritushuoneeseen. Vuosien 1870 ja 80 aikana hän karkasi 4 vankilasta ja kierteli varastellen ympäri Suomea. Lehdistön kautta Haapojasta tuli kuuluisa ja ihailtukin, ja hän oli herrasmiesrosvon maineessa. 1880 Haapoja karkoitettiin omasta anomuksestaan Siperiaan. Sieltä hän karkasi vankioloista ja kierteli viettäen rikollista elämää tiettävästi surmaten ainakin 4 ihmistä. Suomeen palattuaan hän surmasi kuristamalla Maria Jemina Salonen nimisen ilotytön. Motiivia surmalle hän ei pystynyt kertomaan. Haapoja tuomittiin ja passitettiin Katajanokan vankilaan. Syksyllä 1894 Haapoja yritti pakoa ja haavoitti veitsellä 2 vartijaa, joista toinen kuoli myöhemmin. Epäonnistuneen pakoyrityksensä jälkeen Haapoja juoksi täynnä olleeseen ruokalaan, jossa hän puukotti itseään 7 kertaa rintaan. Haapoja kuitenkin selvisi puukotuksesta, mutta hän hirttäytyi tammikuussa 1895 sellissään naruun, jonka oli punonut sukista rispaamistaan langoista. Haapoja tappoi varmasti 3 ihmistä. Sen lisäksi hänet on vahvasti yhdistetty 7 muun kuolleen surmaan. Tämän lisäksi uhreja saattoi ja jo todennäköisesti oli paljonkin enemmän. Haapojasta tehtiin laulun sää, ei Suomi toista tunne vertaistaan murhaajaa, joka hengen riisti, ryösti ja teki tuhojaan. Numero 1. Kerpeikkari. Juhani Aatamin poika, lempinimeltään Kerpeikkari, on mahdollisesti Suomen historian pahin murhamies. Heinäkuussa 1826 Vesivehmaalla syntynyt Aatamin poika surmasi vuoden 1849 loka- ja marraskuun aikana 12 ihmistä. Renkinä kierrellyt Aatamin poika teki erilaisia pikkurikoksia. Hän taoltiin lokakuussa 1849 viemässä Hämeenlinnan vankilasta Hauhon syyskäreille hevosvarkaudesta syytettynä.
Hauholla hän kuitenkin karkasi ja aloitti henkirikostensa sarjan. Lammilla Aatamin poika surmasi helisevän torpan isännän ja emännän yhdessä Kustaa Kratula-nimisen miehen kanssa. Täältä hän jatkoi matkaansa kotinsa Heinolan pitäjän Joenniemelle, jossa hän riitautui isäpuolensa Alexander Boomin kanssa ja surmasi hänet, oman äitinsä ja pariskunnan metsään paineet lapset. Pakomatkallaan hän surmasi lisää ihmisiä. Eräänkin miehen hän tappoi saadakseen tältä papin todistuksen työntekoa varten. Marraskuun alussa Juhani Aatamin poika oli palannut Lammille, josta käsin hän lähti ystävänsä Antti Suikon kanssa ryöstöretkelle kohteenaan Hattelmalan kylässä sijaitseva Tyryn torppa. Miehet pahoinpitelevät talonväen ja ryöstivät heidän rahansa. Torpan vanhaemäntä kuoli vammoihinsa, mutta muu perhe säilyi hengissä. Aatamin poika otettiin kiinni 20. marraskuuta Palsan myllyllä Lampadasjoen rajalla. Viipurin hovioikeus tuomitsi hänet kuolemaan. Tuomio pysyi senaatin oikeusosastossa, mutta keisari lievensi sitä niin, että Juhani Aatamin poika sai 40 paria raippoja sekä elinkautisen vankeusrangaistukseen. Hänet passitettiin tammikuussa 1853 Viaporin linnoitukseen ja pidettiin siellä seinään kahlittuna vankina kuolemaansa vuoteen 1854 saakka. Juhani Aataminpojan kansanomainen lisänimi Kerpeikkari tulee ruotsin kielen teloittajaa tarkoittavasta sanasta Kerprettare. Tässä olivat 7 pahinta murhaajaa Suomesta. Minä olen herra Besserwisser ja jos pidit videosta, paina peukkua ylöspäin ja klikkaa punaista tilaa-nappulaa. See you later!